tuonne noin. Hän on kilpailija numero 1, tulee Haapavedeltä, Oulaisten lahja Haapavedelle. Aplodeja! Kilpailija numero 2, Kimmo Viitala, Ylivieska. Todellinen hirmumies. Tulee Ylivieskasta. Ja sitten kilpailija numero 3, Kauko ikinuori Nikula Haapavedeltä. Hänellä oli aikoinaan Juhani Tamminen Momentum valmentajana. Nyt hän on vaihtanut valmentaja. Juha Väätäinen on ollut hänen juoksuvalmentajansa. Mutta sen jälkeen kun Kauko kompuroi toissa vuonna tässä pääsuoralla, niin vaihdettiin valmentajaa. Sitten kilpailija numero 4. Ilkka ihmemies Nisula. Viittavaille kersantti, mutta töpeksi silloin viimeisenä päivänä siellä edellisenä päivänä armeijassa. Ja tämä mies tulee Kannuksesta, Kannuksen ura. Ja sitten kilpailija numero 5. Entinen maailmanennätysmies Martti Nikula Haapavedeltä. Ja eilisen karsintakilpailun yllätysvoittaja. Yllätysvoittaja. Aha, sanoi, että yllätysvoittaja. Setor-kiihdytyskisojen tämän vuoden MM-hopeamitalisti Raahen seudun setorien Matti Mainio Laurila. Vai Eeva tulee? No niin, te saatte nyt Eevan kanssa hoitaa ja näin on valmiina ja nyt hyvät, tässä on esitelty nämä 6 kilpailijaa ja maailman ennätys tässä Setor-kampikäynnistyksessä on 7,87. Eli 7 sekuntia 87 sadasosaa ja maailman ennätyksen omistaa Samuli Järvelä, ammattiurheilija lähes. Seiväsyppääjä yli 5 metrin ennätyksellä. No niin, nyt voitte kilpailijat, komeat miehet, niin voitte mennä tuonne keskittymään. Ja kutsumme, tämä ei ole muuten mikään missikisapojat, eli ei siellä nyt ruveta paistattelemaan päiviä, vaikka täällä kuvaajia onkin tarjolla. Onko Sauli kaikki valmista? Miten näyttää Raimo? Onko nämä olosuhteet sellaiset? Onko myötätuulta? Onko vastatuulta? Onko vastakampea? Onko myötäkampea? Pilvistä on, mutta muuten kaikki. Onko yleisö valmiina? Kaikki on valmista ja kello on jo ohittanut 14.30. Setor-kampikäynnistyskisan finaali alkaa. Ensimmäinen kilpailija Seppo Häkkilä, Oulaisten lahja Haapavedelle. Ja katsokaa hänen kilpailuvarustustaan, yli 20 vuotta vanhan diagonaalin housut, flanellipaita. Ja minä en puutu näihin kenkiin, mutta jotenkin nuo kumiteräsaappaat, mistä on tehty laulujakin maailmalla, kumiteräsaappaat, sopivat tähän ajan henkeen. Onko Sauli kaikki valmista? Valmis, ja yleisö saa kannustaa sitten. Kaikki on valmista. Leppoisa on Sepon ilme. Onko ajanottaja valmiina? Valmis, paikoillenne, valmiit, he! Ja hyvin lähtee Seppo ja katsokaa juoksutyyliä, tuommoista teputtavaa tyyliä ja hyvin osuu ja otetaan uusiksi. Ei ollut kaikki valmista. Niin. Saulilla oli vaihe päällä, otetaan uusiksi. Joo, tässä oli varmaan jotain taktiikkaa. Pystytkö Seppo suorittamaan minuutin kuluttua uudestaan? Eiköhän, no niin. Onko nyt Sauli varmista? No, tää oli Saulin pieni tommonen temppu. Tässä on taktiikkaa ja tekniikkaa takana. Arvoisa yleisö, seuraatte Setor-kampikäynnistyskisan finaalia Oulaisissa valtakunnallisilla veteraanikonepäivillä 2015. Ensimmäinen kilpailija Seppo Häkkilä on areenalla. Onko kaikki valmista? Valmis. Paikoillenne, valmiit. He! Ja nyt juoksu sujuu jo paremmin, polvi nousee, sopii hyvin, osuu tuonne puolipuristinta apuna käyttäen. Ja vähän takelteli siellä maalissa nyt. Ja ensimmäinen aika on saatu. Se on 10.25. Ja Eeva varmistaa, että ei kirjoittaa oikein. 10.25 ja Seppo Häkkilä johtaa ylivoimaisesti tätä finaalia. Aplodit Sepolle. On vielä toinen. Kilpailija numero 2.
Kimmo Viitala Yli-Vieskasta, todellinen auto- ja traktorimies. Parempi ilman kuin Hilman, mutta Kimmolla on myöskin Hilman. On hänellä myöskin V8. Onko Sauli kaikki valmista? Ja Raimo katsoo tarkasti, että nyt on Kimmo vaihtanut kengitystään. Hänellä saattaa olla muuten piikkarit jalassa. On startti valmiina kuin Eetu Rantala konsanaan 100 metrin pikapyyhällykseen. Valmista, paikoillenne, valmiit, hep! Ja nyt lähdettiin ja sieltä lähti kuin teikkä pesästä keväällä. Oli sellainen räväkkä lähtö ja siinä se menee. Ja se on ensimmäinen suoritusviiva. Mutta näitäkin sattuu näissä kisassa ja uusintaa me emme anna, mutta hänellä on toinen suoritus jäljellä. Armin paikka, nimittäin Kimmolla oli eilen kovaa aikaa, reilusti alle 10 sekuntia. Joo, nyt on Ari Mäenpää Kimmon kanssa tasossa, molemmilla on viimeinen, nyt Ari olisi ollut finaalissa. Ja sitten arvoisa yleisö, kolmas kilpailija ja hän on Kauko Nikula Haapavedeltä ja tukka on hyvästi kammattuna. Nahkakengät ovat pidossa. Ja tosiaan Kaukoa valmensin muutama vuosi sitten Momentum-valmentajana oli tällainen maan vähemmän kuulu Juhani Tamminen. Juoksuvalmentaja oli Juha Väätäinen, mutta kun Väätäinen meni sitten eduskuntaan niin, ja tuo Kauko vähän kompuroi tuossa juoksussa, niin Kauko vaihtoi tätä juoksuvalmentajaa. Mutta nyt on kaikki kohdallaan. On käyty Kytökylässä korkean paikan leirit ja kaikki sellaisia. Pyyhkii vielä kivet ja männynkävyt pois tuolta. Onko Sauli valmista siellä? Yleisö elää odottavalla kannalla. Kaikki valmista. Valmis paikoillenne. Valmiit. Hep! Ja hyvin tarttaa. Ja tullaan nyt kyllä sellaista vauhtia ja hyvin irtoa, eipäs irtoa. Ja meinaa kaatua vielä. Hep! Ja näin siinä käy, että 10.31. Eli Seppo Häkkilä johtaa edelleenkin yllättäen tätä finaalia. Se on toinen kerta, kun Seppo johtaa finaalia. Nimittäin hetki sitten ensimmäisenä kilpailijana hän johti. Ja nyt sitten johtaa edelleenkin, kun on 2-3 kilpailijaa käynyt läpi. Nyt on yllätys muhi matkassa. Sitten on 4. kilpailija Ilkka Nisula. Viittavaille kersantti, mutta emme puhu siitä ääneen. Edellinen päivä siellä armeijassa. Kessujämät oli tulossa, mutta nuori mies kannuksesta pikkusen töppäili siellä ja se ei miellyttänyt paikallista lupia. Mutta tämä Setorin kampikäynnistys on aivan oma kokonaisuutensa. Ilkka teki huikean tuloksen eilen. Se yllätti sekä lehdistön että kanssakilpailijat. Yleisö kyllä odottikin jotain sellaista. Kannuksen uramies on urallaan edennyt jo näinkin pitkälle, eli päässyt tähän finaaliin asti. Onko Sauli kaikki valmis? Hyvä. Valmis. Paikoillenne. Valmiit. Hep! Ja meneekö nyt alle 10 sekunnin? Vauhti on ainakin huikea kuin Mikko Alaleppi Lammela aikoinaan, kun edusti kannuksen uraa. Ja tulee hyyppyaika. Hep! Valtava aika. Tiedättekö mitä? Se taitaa olla muuten Ilkan ennätys. 9.09 kärkiaika.